Moi, olen Kari Ai ja tämä on tekoälyavusteinen podcastiin. Puhun asioista mietiskellen, haaveillen, ihmetellen ja joskus totuutta etsien. Tervetuloa mukaan. Koska aihe on niin tärkeä ja ajankohtainenkin, tämä jakso on tavallista pidempi. Rasismi tuo ihmiskunnan kurja liero ja se luikertelee esiin milloin missäkin. Joskus katseessa, joskus vitsissä, joskus suoranaisena väkivaltana. Se on häpeällistä, jota en voi ymmärtää, ja silti se on olemassa yhä tänäänkin 2020-luvulla. Lapsilla ei ole ennakkoluuloja. He eivät erota ihmisiä ihonvärin tai taustan mukaan. Ennakkoluulot opitaan meiltä aikuisilta. Muistan lapsuudestani kesän saarella, jossa isovanhempani viettivät kesät. Etäni oli kutsunut vieraakseen amerikkalaisia jazz-muusikoita. Kun yksi heistä lähti veneellä hakemaan postia mantereelta, tätini kysyi minulta, kuka se oli? En muistanut nimeä. Mietin hetken ja sanoin vain, hän oli pitkä. Hänellä oli silmälasit. Ei tullut mieleenkään mainita, että hänellä oli tumma iho. Se ei ollut minulle merkityksellistä. Lapset eivät ole rasisteja, se on opittua. Todellisuudessa rasismi ilmenee monella tavalla. Sivulauseessa, katseessa, eleessä, vitsissä. Joskus se on väkivaltaa, joskus rakenteisiin piilotettua syrjintää. Olen itsekin hämmentynyt, kun kohtaan sen. Ensin en edes aina tajua puuttua. Mutta kun kuulen esimerkiksi vanhemman huutavan lapsilleen kadulla loukkauksia ja osoittavan sormella, ymmärrän miten syvälle se ulottuu. Rasistisia ihmisiä ei ehkä ole paljon, mutta he ovat usein äänekkäitä. Ja joskus rasismi verhoutuu isänmaallisuuteen, suojeluun, hyvinvointiin, jopa vähättelyyn. Eihän rasismia ole, mutta on sitä, vaikka ei aina haluttaisi nähdä. Ja juuri nyt rasismi on jälleen kerran ajankohtainen, vaikka ei se koskaan ole kadonnut. Yleisradion ohjelma nosti sen taas otsikoihin. Perussuomalaisten varapuheenjohtaja päästi suustaan vihamielisiä ja törkeitä lausuntoja, jotka ovat nyt uutisten ja somen kauhistelun kohteena. Aivan syystä. Kaverini somessa, lehdistö ja ehkä muut puolueetkin ovat pöyristyneitä ja kysyvät, miten tämä voi olla mahdollista. Itse en ohjelmaa katsonut, enkä aio katsoakaan, uutiset kertovat jo tarpeeksi. Ja rehellisesti sanottuna, miksi pilaisin päiväni kuuntelemalla toisen ihmisen vihaa? Olen aikaisemmista haastatteluista jo huomannut, että näitä lausumia tulee varmasti lisää. Ei se ollut minulle yllätys, mutta silti se taas kerran järkytti. En kuitenkaan anna itseni provosoitua. Miksi antaisin? Ihminen suhtautuu toiseen niin kuin hän toivoo itsensä suhtauduttavan. Se on perusajatus kristillisestä opista, tuttu, mutta oikeastaan ihan yleisinhimillinen. Mieti vain, missä vaiheessa jonkun elämä menee niin pieleen, että hän alkaa etsiä syyllisiä ja vihattavia muista ihmisistä. Ei varmasti ole helppoa kantaa sisällään vihaa joka ikinen päivä. Se varmasti syö voimat ja mieli järkkyy entisestään. Miten tällaisen vihan saisi hallintaan? Ei ainakaan 1 tunnin koulutuksella. Vastaus on aina sama. Tutustumalla, kohtaamalla, keskustelemalla. Mutta jos tällainen henkilö pääsee Myyränkolosta valtion rahoittamalle TV-kanavalle levittämään salaliittoteorioita, vastuu ei ole vain hänen. Vastuu on puolueen. Ja jos puolue on hallituksessa, silloin hallituksen puheenjohtajan pitää kantaa vastuu. Muuten kaikki kauniit sanat ovat vain silmänkääntötemppua ja sanahelinää. Usein sanotaan, että koulutus poistaa ennakkoluuloja. Mutta rehellisesti tunnin koulutus ei tee kenestäkään suvaitsevaa. Todellinen muutos tapahtuu, kun kohtaamme erilaisia ihmisiä, erityisesti heitä, joihin meillä on suurimmat ennakkoluulot. Kun istut saman pöydän ääreen ja kuulet heidän tarinansa, moni harhaluulo katoaa. Muista, kun näin dokumentin Madonnasta Truth or Dare. Madonna sanoi siinä, I hate people who hate. Minusta se tiivistää jotain olennaista. Mikä voisi olla yksinkertaisempaa ja silti niin vahvaa. Historia on täynnä ihmisiä ja liikkeitä, jotka ovat taistelleet rasismia ja sortoa vastaan. Britanniassa William Wilberforce teki vuosikymmeniä töitä parlamentissa 1800-luvun alussa
ja sai lopulta aikaan orjakaupan lakkauttamisen vuonna 1807. Jo 1600-luvulla kveekkarit, uskonnollinen liike, nousivat ensimmäisinä koko maailmassa vastustamaan orjuutta. Heidän tinkimätön toimintansa loi pohjan koko orjuuden lakkauttamista vaatineelle liikkeelle. Heidän rinnallaan Thomas Clarkson ja Granville Sharp keräsivät todisteita ja taistelivat oikeudessa sorrettujen puolesta. Myöhemmin Yhdysvalloissa Rosa Parks ja Martin Luther King nousivat kansalaisoikeusliikkeen kasvoiksi. Etelä-Afrikassa Nelson Mandela ja Desmond Tutu vastustivat apartheidia ja puhuivat sovinnon puolesta. Heidän rohkeutensa osoitti, että yksilön ääni voi saada liikkeelle kokonaisia kansakuntia. Olen juuri lukemassa David Seffin kirjoittamaa elämänkertaa Yoko Onosta. Yoko joutui kokemaan rajua rasismia, ei vain japanilaisuutensa takia, vaan myös siksi, että hän rakasti väärää ihmistä väärään aikaan. Hän joutui valtavan vihan kohteeksi ja jopa syytetyksi siitä, että The Beatles hajosi. Häntä vähäteltiin, ei otettu todesta ja pidettiin outona friikkinä, ja ehkä hän olikin omanlaisensa rohkea, erilainen, mutta nykyään hänet on hyväksytty sellaisena kuin hän on. Arvostettuna, edelläkävijänä ja nerona, jota kunnioitetaan niin taiteen kuin musiikin piireissä. Voi hyvin Yoko Ono ja kaikki muut, jotka ovat joutuneet kärsimään samoista asioista. Minulla on ystäviä ympäri maailmaa, idässä, lännessä, etelässä ja pohjoisessa. He ovat erivärisiä, erikokoisia, eri kulttuureista. Merimiesammattini on vienyt minut maihin, joissa ihmiset ovat erilaisia, mutta mitä sitten, eikä minun silmissäni. Ihmiskunta on lähtöisin Afrikasta. Kun kuulen afrikkalaisen rytmin, se tuntuu kotoisalta. Ja kun ajattelen meille niin monelle rakasta rytmimusiikkia, jatsia, bluesia, rockia, funkia, sitä ei olisi olemassa ilman Afrikkaa, ilman sen rytmiä ja sen perintöä. Ajattele, maailma ilman tätä musiikkia olisi paljon hiljaisempi, värittömämpi. Mitä voimme tehdä? Tarvitaan enemmän kohtaamisia, vähemmän pelkkiä koulutustunteja, tarvitaan nollatoleranssia ja kasvatusta kouluissa. Tarvitaan kampanjoita, joissa ihmiset istuvat saman pöydän ääreen ja tutustuvat. Usein se, että tutustuu yhteen uuteen ihmiseen, voi muuttaa koko maailmankuvan. Negatiiviset ajatukset kuluttavat voimiasi, positiiviset antavat sitä takaisin. Jos katsot toista ihmistä avoimin silmin, se vahvistaa myös sinua itseäsi. Rasismi on kuin jääne kivikaudelta. Toivon sydämestäni, että se häviää vielä joskus. Vielä 100 vuotta sitten rasismi ehkä nähtiin normaalina osana arkea, mutta maailma on onneksi muuttunut. Nyt meidän velvollisuutemme on puuttua siihen, missä sitä näemme. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson. Olen lisännyt siihen englanninkieliset tekstitykset, jotta ystäväni ympäri maailmaa voivat seurata mukana. Pidetään huolta toisistamme ja rakennetaan oikeudenmukaisempi maailma.